No, tänne tuoksui jo magnolia. Joo. Ne on kyllä. Ne on kyllä. Tämä on fantastinen tuoksu. Niin, se on sääli, kun mä en sitä tunne. Mä en todella tunne. Mun katsoppa tuonne kukan sisällekin, niin siellä on tuommoinen aika jännä niin on, rakennelma kaiken kyllä. kaikkiaan. Heteitä ja tuommoinen. Mulla tässä on harvoja ampiaisia tai muita käy, vaikka tämä hieno tuoksu tässä on. Niin, ei ne oikein taida tätä osata arvostaa. Joo, mä olin tässä ollut 10 vuotta, niin töissä ja mä myin firmat pois, niin tuli semmoinen tunne, että tässä nyt ei ihan koko elämää kannata olla yksin, ja laitoin lehteen ilmoituksen, että kiinnostunut puutarhanhoidosta, urheilusta ja taiteesta. Taiteesta myöskin. No, vastauksia tuli 104 kappaletta ja sitten mä aloitin systeemille, että miten lähdetään. Lähdettiin lännestä niin kuin itään päin ja suunnitelma oli, että 3 päivässä vähintään niin käydään läpi. Tämä oli 98 tämä numero, se ja sitten oli vielä 6 jäljellä. Kävin kaikki läpi ja sitten päädyin tähän Seijaan valitettavasti. No, no, no. Ja tästä on kauhean kiva katsella sitten tätä lähipiiriä. Tietty, vastakohdat on kauhean suuret. Mulla on kamalan paljon kasveja täällä ja naapureilla on sitten tätä ruohoaavikkoa runsaasti. Ja juuri tämä naapuri tässä on erikoistunut kasvattamaan tuulimyllyjä. Niitä tulee joka talvi aina yksi lisää.